Näin, mitenkä näin pieniä kananmunapakettia on iso ole? Ei vittu, kun pikkunen paketti. 4 kananmunaa. Miksi vituussa minä ostin näin pienen kananmunapaketin? Vittu maanantai. Nääkä on perkele. Onko tämä totta, että on ensimmäinen niin kuin kivuton päivä nyt? Tänne ei ole tarvinnut ottaa. Piti eilen illalla vielä jomottaa siihen koululla, mutta nyt on, että ei alkaa mennä ohi. Minä jo luulin, että joutuiko tässä perkele kolmannen kerran lähtemään yhden kolon puhistuksen, vaan pitääkö tässä itse ottaa meeseli essiin ja kaivoa se puhtas ja viinalla puhista. Niin nyt näytä sitten, että niinku alkas olla ohi ja tännänpä kyllä lähden jumpalle. Jumpalle. Jaha. Sielläkö se meidän musta murjani on? Se on istuttapas tähän ihan sohvalle. Bruno. Menepä nyt härkömästä siitä. Ei tulla häiriköimään, kun tehdään videota nyt. No, menepäs nyt sitä. Sinne menet leppäkertulla leikkimään, noi. Tuossa kun just kerron tästä pulitappauksesta, joka uhkaa, niin kun sanoo, että ilmoitan nyt poliisille, niin tästä se niinku tämä on niinku hyvä esimerkki siinä, että mitenkä turtunut minä niinku on kaikki näihin uhkauksiin ja milloin joku tulee minua lyömään uhkaa, tulee lyömään leokka ja milloin joku uhkaa tappaa. Minä olen kerta kaikkiaan niin turtunut jo niihin, että ei minä niihin oikeastaan niinku reagoi mitenkään. Minä niinku tämän kerron, niin se oli just sen takia, että kun se on minun isäukon luona ollut juomassa, että se on niinku siitä lähtenyt. Sanotaan näin, että jos minä niinku syytteitä ruppasin nostamaan niin tämmöisistä, niin minä saisin laakata tuolla poliisin asemalla joka viikko. Ja minä en ole niinku yhtään luonteelta semmoinen ihminen, että minä olen niitä syytteitä ensimmäisenä nostamassa, että kun minä ajattelen sen asian niinku sillä, että jos joku haluaa tappaa minut, niin se tappaa silloin minut. Sille ei maha silloin mitään. Joku lyöpi minua leokkaan, no sitten se lyöpi minua leokkaan, että minä elän tässä hetkessä ja jos joku tullaan oven taakse, niin sitten se tullaan ja sitten eletään sen tilanteen mukaan ja katsotaan mitä tapahtuu, mutta en minä niihin oikein voi reagoida sen kummasemmin, että se on kyllä ikävä asia sinällä, että ihmisissä on niinku tuollaista vihoa noin paljon ja katkeruutta sisällä, että niitä on niitä ihmisiä niin paljon, jolla on semmoista niinku katkeruutta ja vihoa, että itse koita ajatella vaan positiivisesti ja iloisia juttuja ja kuunnella iloista musiikkia ja näe, että kyllähän se silloin tällöin vituttaa, mutta semmoinen katkeruus ja katkerat ihmiset, niin semmoista minä koitan pysyä kaukana. Kyllä se on huomannut joskus, jos niinku lähipiirissäkin on semmoisia, että niin semmoisia ihmisiä, että ne valittaa joka asiasta ja koko ajan on se negatiivinen mieliala, niin kyllä se semmoinen negatiivisuus on semmoinen, niin se syöpi ihmistä. Että ihmiset ajatella positiivisesti ja iloisia asioita ja nauttia tästä elämästä ja nussitaan ja näin ja unohdetaan semmoiset pahat jutut ja koetetaan unohtaa semmoiset pahat jutut ja tämmöiset ja vihajutut ja näin. En mä tiedä, vittu mä en jaksa selittää enää. Vittu minä en jaksa selittää, olipa miten oli, perkele. Huomenna mulla tullaan tähän toinen sohva. Toinen petisohva ja nahkainen on sekki. Nahkainen petisohva tullaan tuohon, eli sitten on 2. Onpa teillä sitten istumaltilla kunnolla, että tuossa on tuo sohva ja tuohon tullaan sitten toinen. Tuo pikku noja, tuo oli nahkainen, tuo lähtee vittuun tuosta ja tuo pitää johonkin laittaa, kun minä käytän aina tuota sitten tuossa radiossa kun on. Tuossa on vähän huono tuossa radiota, pitää tuota tämmönen matala, minä muuten tuossa istun aina ja nussin ja vedän käteen, mutta
Mutta semmosia. No niin, lähettäpäs vittu salille sitten. Jumpalettua tästä ja pikkuhiljaa liukenemma. Se ruppee kevät tulemma. Helmikuuta mennä jo tässä puolensa välissä. Yli puolen väliin, niin maaliskuun kohta sehän alkaa kevät. Kevät siltä nurkan takkoa tulla jo. Kohta on kesä ja päästään tuosta saa luistelun hommiin ja minihame persetä kahtelemaan ja kesällä mennään terassille kahtelemaan sitten. Mennään sitten yhdessä kahtelemaan ihmiset mature pimpsoja tuonne terassille kesällä ja tehdään vähän videota sieltä. Näin nikkästi. Oikein märkä, ihana, karvanen maturepillu. Hei vittu. Suupelsilla on multa aina noita. Paypalista. Minä oon sille laittanut monta euroa. Se jostas saatana FIFA-koensia osti ottaa pellettä perkeleen peliä. Perkeleen suupelsi vittu. Jätkä ruvennut sillä pelloa munan käsi, jotta peliä päivät. Vituun se uupelsi kuule. Mopola ajut lopetti ja perkele pupes pellomman pelejä. on se Jonikki semmonen sankari, että semmonen sankari se meidän Joni, että Joni maksaa velat. Ai, se uupelsi mulle monta euroa Paypalissa velekko. Perkele. Joutuko tässä lähtemään Kajaanin perintäreisulle? Minä tiedän, Joni, missä sinä asut. Minä tulen perimään sinulta PayPal-velat. Laitetaan tuosta vielä iltakahvit tulemaan. Tiistai-ilta. Huomenna sitten keskiviikkona tulee videota linjalle. Ei tänne jaksanut. Ei tänään tullut vielä editoitua videota. Videota, että toki voisinhan minä lyö vaikka 10 videota päivässä linjalle. Jos minä raakana nämä niin laittasin, mutta en minä kehto ihan raakana tunkeen näitä, että koetto nyt aina pätkiä sillä, että ne on vähän mukavampi katto, että mukavampi katto ne videot, että ei oo ihan. Eihän se editointi sitä niinku tarkoita, että näistä nyt editoin jo semmoista mitta sensuroijan pois, että minähän en sensuroi näistä mitta niinku olennosta pois, että jotkuthan luulee, että minä niinku sensuroi, eihän minähän en niinku sensuroi mitta kirosanoja ja tämmösiä vittuja, että jos minä sanon, että vittu saatana perkele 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 vittu saatana, en minä niitä sensuroi tästä pois. Tuossa kun nyt pari viikkoa piti kipuliakki, että se yöt nukkuu vähän niin ja näin huonosti. Mutta koira unta vittu, kun koko ajan koski saatana siihen reikkään, niin vähän unipeleikkoa kyllä. Mutta kyllä se tässä rupee pikkuhiljaa tasoittumaan, päästään niinku mukaan tuosta tähän tohon ja arkeen ja näin, niin tästä se rupee niinku lähtemään liikenteeseen tämä homma. Ei tässä mitään hätteä oo vielä. Huomenta, se on keskiviikko. Kello on 6:30. 6:30 huomulee tässä hölpittään kahvia. Huomukahvetta saatana nuomaria. Valmistavuttaa uuteen päivään tuossa. Tuli mieleen tuosta yhdestä sankarista tästä pulista, niin se kirjoittaa kapsulokki piellä aina. Aina on se kapsulokki piellä. Sillä on semmoinen erikoisuuskulma, että se yhdellä käydä aina on.
hoitamassa niitä hommia. Tähän kun ottaa yhdellä käällä kuule hoitellut ja vetellyt kuule ja... Ai voi Raimo. Voi Raimo sanon minä. Eikö tässä tämän kummassa minä rupean lyömään videota nyt läjiä. Meinasin, että on se pidä se sohvantulo kuvannut tuossa, mutta sanon aika tuo lyö jo vittu uomusta nyt läjien tuon ja linjalle tuon videolle. Ruppehän taas jo olla 9 minuutista tavarata, niin jatketaan näillä. Mutta jatketaan näillä näihin kuviin ja näihin tunnelmiin ja vittu, ciao!